Moikka Aleksi ja tervetuloa Pallo TV:lle. Morjes Junnu ja kiitos. Klubi 04 nousi täksikaudeksi tähän uuteen ykköseen. Minkälainen kokemus tämä sarjataso on nyt ollut, kun runkosarja on puolikas pelattu? Tosi positiivinen kokemus, että mulla on totta kai niin 04:stä apuvalmentajan roolissa niin monen vuoden ajalta kokemusta niin kakkosesta kuin ykkösestä. Ja ehkä isoimpana, niin pääasiassa 04 on mun aika pelannut kakkosessa, että vuosi ollaan oltu ykkösessä siinä välissä. Ja tämä on siinä mielessä, että ehkä se isoin juttu, mikä sieltä on niin tippunut pois, niin on ollut ne kakkosen niin huonoimmat jengit, mitkä on ollut sitten semmoisia pelejä, mitkä ei ole ehkä optimaalisesti silloin palvellut 04:n niin pelaajakehitystarvetta, ja ne pelit ei ole ehkä ollut oikealla tavalla haastavia siinä kohtaa, niin ne on niitä pelejä, mitkä on tippunut pois nyt tästä, niin siinä mielessä mä näen tosi positiivisen tämä, miltä tämä ykkönen on nyt näyttäytynyt, tai miten se on näyttäytynyt meille ja minkälaisia pelejä me on saatu pelata läpi kauden tässä, niin mä oon ollut tosi tyytyväinen tähän, että millainen tämä sarja on ollut, plus sitten, että meillä on ollut muutamia niin tosi kovia pelejä, niin kuin AC Oulu, OLS, KPV, Atlantis, pelit, mitä on saatu esimerkiksi pelata, niin ne on palvellut meidän pelaajakehitystarkoitus todella hyvin. Joo. Onko tämä tulkittavissa niin, että tämä sarjan pelillinen taso on vastannut teidän odotuksia? Joo, on se tulkittavissa niin. On se tulkittavissa ehdottomasti niin. Joo. No me tehtiin tämmöinen vastavallinen kiertokysely tuossa ennen tämän uuden ykkösen alkamista tuossa sarjakauden alla ja vähän otettiin pulssia seuroista silloin ja silloin siellä nostettiin esiin semmoinen huoli, että tämä niin kuin maantiede ja resurssit saattavat eriarvoistaa seuroja, että kun teillä on esimerkiksi mahdollisuus lentää pitemmiä pelimatkoja ja niin poispäin. Mitä HJK:ssa ajatellaan tästä asiasta? Eriarvoistaako resurssit ja maantiede tätä sarjaa? No, mä haluan sen verran heti alkuun tarkentaa, että 04 ei lennä toi vieraspeleihin, että me kuljetaan ihan junalla ja bussilla kuljetaan, että meillä ei ole että me ei lennetä peleihin. Mutta siis totta kai se vaikuttaa, mutta niinhän se vaikuttaa myös isossa maailmassa se, että mitä ne, että ne, kenellä on paljon enemmän rahaa, niin niillä on enemmän rahaa ja enemmän resurssia. Mutta sitten se isossa maailmassa ehkä näkyy sitten, että kuka pystyy hankkimaan minkäkinlaisia pelaajia ja muuta, mutta sillehän jalkapallo myös niin globaalisti toimii, että se, kenellä on isommat resurssit, niin se pystyy toimimaan isommilla resursseilla ja niiden mukaan. Että mä en siinä semmoista eroa, mä en näe siihen, tai niin, että en näe tämmöisen niin globaalin ja tämän sarjan välillä mitään epätasa-arvoeroa, että se olisi niin isossa maailmassa olisi enemmän tasa-arvosta kuin sitten täällä, että samanlaista jalkapallo toimii sielläkin, että sekin on isommat resurssit, ne on enemmän mitä toi, on sitten enemmän liituu, millä piirtää. Joo. No Veikkausliigan yhteydessä puhuttiin alkukaudessa taas olosuhteista, etenkin näiden luonnonnurmijoukkueiden osalta. Miltä se on näyttänyt tässä uudessa ykkösessä nyt, että minkälaiset, kuin kirjava kenttä ja muut fasiliteetit on tässä uudessa ykkösessä? No ei se ero sille siitä vanhasta kakkosesta mun mielestä niin paljon, että totta kai sit jotkut kentät on parempia ja uudempia ja jotkut on huonompia ja vanhempia, mutta ihan samanlaisesti niitä eroja oli myös siinä vanhassa kakkosessa ja on mun mielestä myös niin Veikkausliigassa samanlaisesti eroja. Ja sitten me oltiin totta kai tietyllä tavalla onnekkaita, että meiltä tuli nämä Nurmelt pelattavat vieraspelit tuli vasta tähän kesään, että pelattiin nyt putkea pelataan itse asiassa Jatso Oulu, ja sitten meillä on Vaajakoski huomenna, ja sitten meillä on vielä JJK-vieraspeli on tulossa tuossa myöhemmin elokuussa, niin me oltiin onnekkaita, että me saatiin meidän Nurmella pelattavat vieraspelit sen verran myöhäiseen hetkeen, että kentät oli jo paremmassa kunnossa. Joo. No katsotaan sitten Klubi 04 alkukautta ja tilastoja tähän jatkoksi. Te olette nyt pelannut 12 ottelua, josta te olette keränneet 30 pistettä. 9 voittoa, 3 tasuria, 0 tappiota. Maaliero 29-6. Sarjasijoitus 1. Kaiken lisäksi sarjan ainoa tappioton joukkue. Minkälaisia ajatuksia nuo tilastot herättävät päävalmentajassa? No aika vaikea tähän kai olisi sanoa, että mitään huonoa nuo tilastot herättää päävalmentajasta, toivottavasti kenessäkään meidän valmentajasta tai pelaajasta tai toimijassa, että on me onnistuttu mun mielestä alkukaudella oikein hyvin.
Joo. No, Paremmin jopa kuin OK plus. mitäpä jos mä heitän provosoivasti tähän kysymyksenä, että ootteko te oikeassa sarjassa? Niin, no ollaan, että sillä sarjatasolla pelataan, mihin, niin kuin, mihin edellisen kauden meritit tai saavutukset on niin kuin, riittänyt, että ollaan me sillä tavalla ihan oikeassa sarjassa, että siinä missä meidän niin kuin, viime kauden sijoitusten perusteella kuuluukin olla, niin ollaan me mun mielestä sillä tavalla ihan oikeassa sarjassa. Joo. No kuten sanottua, johdatte sarjaa ja kaikki siltä tavalta osalta honkki-dori, mutta oletko muuten ollut tyytyväinen tuon sun nuoren joukkueen niin kuin pelilliseen kehitykseen tässä alkukauden aikana? On ollut ihan hemmetin tyytyväinen, että kyllä niin kuin, monet asiat pitää mennä niin kuin, hyvin, että voi olla niin kuin, 12 pelin jälkeen 30 pisteessä tekeekö se Kahden noin ja kahden puolen keskiarvo. joo, niin 2,5 piste keskiarvo, mikä on todella kova piste keskiarvo, niin kuin, ollaan ihan missä sarjassa tahansa. Meiltä tuli paljon pelaajia, ketkä ei ollut aikaisemmin pelannut mitään, tai ei ollut pelannut aikuisten pelejä, niin näiden pelaajien semmoinen steppi siihen, että miten he on niin kuin löytänyt heti sen rytmin ja kaksinkamppailuvaateen, mitä aikuisten pelit vaatii, niin se on ollut, niin mä oon ollut tosi, tosi tyytyväinen siihen. Mutta sitten pitää myös sanoa, että totta kai mä pääsin myös rakentamaan tietyllä tavalla vahvalle pohjalle, että Miika Nuutinen oli aikaisemmin 2 vuotta tässä 04. päävalmentajana, teki tosi hyvää työtä, ja kuitenkin siitä ryhmästä, joka viime vuonna oli Miikal tässä, niin jäi tosi paljon pelaajia kuitenkin edelleen tähän, että me on päästy siihen niin kuin sille hyvälle pohjalle rakentamaan, ja sitten hienosäätämällä pieniä asioita, muuttamalla vähän jotain, mutta säilyttämällä kuitenkin myös vanhaa, niin me on päästy oikein hyvään niin kuin vaiheeseen, tai hyvä vaiheeseen, ja musta tuntuu, että meidän pelillinen prosessi etenee oikein hyvin koko ajan, ja musta tulokset puhuu samaa suuntaan. Joo. Avaa palloteemme katsojille vähän. Minkälaista palloa Aleksi Lallin klubi 04 tykkää pelata? Minkälainen jengi sulla on? Meillä on viihdyttävä joukkue, että kyllä se on niin kuin, että jalkapallo ja urheilu on muutenkin enemmän ja vähemmän sit viihdebisnestä, mitä tehdään sitä varten, että ne ihmiset, ketä haluaa tulla jalkapalloa katsomaan, niin tulee ja viihtyy siellä katsomossa. Ja se on, no, ei se ehkä meidän toiminnan lähtökohta, totta kai toiminnan lähtökohta on aina voittaa, mutta kyllä meidän valinta on selkeästi se, että me halutaan voittaa se semmoisella pelillä, että katsojat viihtyy, kun ne tulee paikalle. Me halutaan hyökätä nopeasti, tai tarvittaisiin hitaasti, me halutaan puolustaa tosi ylhäältä, me ei haluta antaa vastustajalle yhtään aikaa pallon kanssa, että me ollaan menossa kohti palloa, kun vastustaja on se ja vastustajalla ei ole aikaa toimia pallon kanssa. Sitten yksi sellainen asia, mihin mä oon ollut tosi, tosi tyytyväinen meidän pelaajissa, mistä me on puhuttu paljon, on se, että jalkapallopelissä esiintyy tosi usein, että vastustaja asettaa meille jonkun ongelman siinä pelissä sillä, miten ne pelaa. Ja nyt me on niin kuin, se, mitä me on pelaajien kanssa työstetty, pelaajat itse löytää, että ne autonomisesti toimii ja löytää ratkaisuja siihen ongelmaan, minkä vastustaja asettaa. Mun mielestä viimeisin esimerkki tästä oli viime viikonloppuna Oulussa, just kun pelattiin ja alus Ols pystyi taas hyökkäämään sitten, että me ei ihan löydetty meidän prässin vastuita, kuka puolustaa ketäkin, mutta sitten pelaajat itse pysty kentällä ilman valmennustiimin suurta apua, niin pystyi löytämään ne ratkaisut siihen ja mukautumaan, minkä jälkeen me pystyttiin saamaan peli kontrolliin. Mutta jos mä heittelen niin adjektiiveja tuohon kysymykseen, että minkälaista Klubi 04 pelaaminen on, niin vauhdikasta, yritteliästä ja taitavaa ja viihdyttävää. Joo. No jos sitten katsotaan vähän sarjaa yleisemmällä tasolla, että nyt on niin kuin sanottu, ollaan eka puolet pelattu nyt runkosarjasta ja joko se neljän kärki sieltä nyt erottuu, eli Klubi 04, KPV, Atlantidis ja OLS, ja näyttäisi tekemään vähän eroa muihin ja keskikaste on odotetun tasainen ja sarjataulukko hänillä alkaa olemaan tukalaa. Joko tämä niin kuin alkaa asettumaan tähän sun silmissä? Joo, ei sarjataulukko valehtele, että kyllä se alkaa asettumaan tuohon muottiin, missä nyt on. Et uskoisin, että aika enemmän ja vähemmän niin samat joukkueet on näissä sloteissa siinä vaiheessa, kun kausi päättyy.
Ja on tietyllä tavalla myös pysty ennakoimaan näiden joukkueiden kuuluvan myös näihin slotteihin silloin, kun sarja alkoi. Joo. Kiitoksia Aleksi näistä sanoista ja oikein paljon onnea sinulle ja sun nuorelle joukkueelle tuohon loppukauteen. Kiitos Junnu ja kiitos, että sain tulla haastatteluun. Palataan, morjens! Palataan, moro!